I'm filming. I'm filming, you know? Do you see? I'm recording. Oh. Yeah. So my friends. Okay. Tää on Kaustie, House on Road. Mä en oo vielä täällä ollutkaan. Nää tyypit tulee ihmettelemään, että mä kuvaan tässä. Nää sinipaitasta. Yeah. House on Road. Täällä on kaikkea sapuskaa ja tämmöstä näin. Mä en oo ite täällä tiellä vielä ollutkaan. Tää on se niinku reppureissaajien mesta. Mä asun tuolla vähän sivummalla, et mä en oo tätä katua vielä nähnytkään, mut mä lähden tsiikaan, että mitä täällä tänään on. Varmaan illalla aika kuhina. Jengi voi vähän kelaa, mikä hölmö tää puhuu kännykkää tällä vitun urposti, mut same. Ei siinä mitään. Nyt täytyy etsiä jostain kessua. Mä oon istunut niin kauan tossa taksissa, että pikkusen alkoi tekee jo mieli juotavaa ja tupakkia. Tai näkee tommoista jengiä, jolla on uusia tatuointeja. Täällä on varmaan kaikki tarjolla, mitä turisti voi haluta. Se mitään, me jatka seikkailuun. Voi olla, että on tarve jo alkaa höpöttää itsekseen, kun ei ole suomalaisia vähän aikaa nähnyt. Muutama päivää ainakaan. No tosi pitkä aika, mutta anyway. Kaikkea sitä onkin. Saapaa YouTubeen video ainakin. Tässä mestassa on se huono puoli, että täällä ei ole sitä saatanaa Skytrainia tai metroa. Tää on siinä mielessä aika vaikea tulla takaisin näin iltapäivällä. Toi taksikyyti on tosi tylsä, kun joutuu niissä hemmetin ruuhkissa olemaan. Mut joo, siinä vetää toi mikä tää on. Ronaldi siinä. Ronaldi, joo. Kaikenlaista tallaajaa täälläkin. Hello, dear friend. Dear friend, yeah. Fortune teller. Fortune teller. It was fortune teller, yeah. Ehkä mun olisi pitänyt käydä kysyä, mikä on mun kohtalo. Sen kun tietäis. Nää mimmit kurnuttelee jotain sirkkoja tässä. Toivottavasti kukaan nappaa tätä puhelinta mun kädestä saada. Siellä on brittifutista. Siellä britit varmaan iltasi hakkaa toisensa päähän. Ei oo se eka kerta, kun näkee semmosia vitu idiootteja ilman paitaa tuolla hakkaamassa toisiinsa tajuveksi. Ainakin näin Kambodjassa tuskin ja tyypit miksikään muuks muuttuu. Semmosia tatuointeja täältä sais sitten. Ei muuta kuin isot kännit vaan päälle ja tosta ottaa kotkan kuva selkää. Nythän tää on vielä vähän hillittyy tää meininki, mut aika jännä. Siinä oli tommosia thairastoja. Täällä on tämmönen, miksikä sitä sanois, nuoret thait tullut tänne niinku hengailee ja jollain tavalla imee tätä länsimaista kulttuuria. Käyn rockibaareissa ja tosiaan tommosia rastapäitä ja ties mitä. Että tommoista ei oikeastaan muualla taida nähdä kuin täällä. Että noit hait omaksuu länsimaalaisia vaikutteita ja ottaa tommosia alakulttuureita. Joo, tämmöstä Kaustie. Nyt kun mä höpytän Suomeen, niin ehkä mä jonkun suomalaisen tapaan vielä. Itse asiassa tänäänhän mä näin tuolla kauppakeskuksessa MBK:ssa 2 suomalaista, kun mä kuulin niitä puhuvan, niin jos ei halua aitoa tatuointia, niin tosta olisi saanut tommosen paidan, mikä näyttää tatuoinnilta. Vähän siistiä. Vähän niinku sukkahousut. Niissä oli vähän mustaa mustetta. Siinä oli leijoja. Kaiken maailman rättiä. Kaikkea paskaa. Henna tatuointeja.
melkoinen tietää, että kaostia joo. Tää varmaan näkee niin paljon oudompiakin asioita kuin itsekseen puhuvan miehen. Ei tässä mitään. Mun kämppä on tosta vähän sivummalle, onneksi. Vaikka kyllä sielläkin sitä meteliä piisasi. Siellä oli joku klubi, missä oli livebändi ja paljon näitä taikkuisia sekoilemassa. Huh? Nice suit for it. Nice suit? Yeah, it's tailor-made, it's custom-made suit. Oh, I mean, man. It's the best in Khao San Road. Come Yeah. on, just looking I can take your card. Yeah, sure. Yes, thank you. Yeah, See you. See you later. Joo, niitä täytyykin käydä sitten teettämässä puvut koko suvulle. Siinä oli sen verran luotettava jätkä ja siinä oli toinen yhtä luotettava. Jää. Todellakin. Nyt pistää puvut koko konsolle puvut täältä näin. Ihan mielenkiintoista. Ja sitten mun pitäisi olla vielä joku viikko jossain täältä Haimaassa tai Bangkokissa. Venäläistä velipoikaa, et mä en tiedä. Pitäisikö paeta jossain vaiheessa täältä Kaostien kaauksesta vai mitä sitä keksis? Kyllä tää Bangkokissa on hirveästi kivoja paikkoja, minne vois mennä. Et tää meininki voi käydä sit vähän hermoille jossain vaiheessa. Mut ei tää kyllä mun mielestä niin paha kuin esimerkiksi Saigon. Täällä ei jengi niinku oo koko ajan kerjäämässä ja vähän tommosia ihan repiviä tyyppejä, tappelijoita tämmösiä on täällä. Ton näköiset just vetää kännit ja hakkaa toisiinsa. Onneksi osa noista tosia luuviuluja, niin ei mitään hätää meikäläisen. Mun täytyy etsiä jotain syötävää vielä. No niin, kaostia nyt näköjään loppu sitten. Taidaan lähteä tonne himaan vähän sivummalla.